Ja kuinka meillä huomioidaan uimataito ja tämä niin kuin ennen kuin mennään veteen, niin jo hakuvaiheessa opiskelijat saa tiedon, että uimataito tulisi olla, mutta kun on kansainvälisistä opiskelijoista kyse, niin sitten monesti se on vähän suhteellinen, että miten se käsitetään. Sitten kun meillä vesitoiminnot alkaa, niin me aloitetaan uima-altaasta ikään kuin laboratorio-olosuhteista, lämpimästä turvallisesta ympäristöstä, uintitesti, sukellustesti, siitä sitten uima-altaan kautta järviolosuhteisiin, turvallisiin helppoihin olosuhteisiin ja sieltä sitten merelle. Meillä opetetaan esimerkiksi Tukesin suositusten mukaan sitä, että kenellä esimerkiksi vastuu on uimavalvonnassa. Se, joka siellä varsinaisesti on valvomassa, että hän olisi myöskin uima- ja pelastustaitoinen. Ja sen lisäksi leirille on laadittu asianmukainen turvallisuus- ja pelastussuunnitelma. Purjehtiminen nyt ei uimataitoa vaadi, vaan siinä käydään kaikki turvallisuusseikat läpi aina ennen kuin lähdetään laiturista merelle. Riskitekijöitä, mitä voi tapahtua tuolla purjehtiessa. Puomi voi tulla päähän tai voi liukastua, voi tippua mereen. Ja mitä sitten, jos tippuu mereen, niin onko esimerkiksi liiveissä sellainen hälytin, joka kertoo heti mihin on tippunut ja se hälytys menee sitten eteenpäin. Näitä käydään läpi siinä ennen kuin lähdetään liikkeelle. Nyt ehkä pääsääntöisesti melonta on se, mitä tykkään erityisesti ohjata, ja yleensä aloitan ohjaukset esittelemällä melontaliivin ja pelastusliivin ja kysyn ihan vaan, että mitä eroa näillä liiveillä on ja miten ne vaikuttaa tuolla vesillä, jos olisi veden varassa. Ja oppilaat saa siihen vastata ja arvailla ja sitten kerron vastauksia ja olla siellä vesillä ja melotaan. Niin melonnan jälkeen monesti on saattanut kysyä sitten opettajalta, että onko ok, jos on hyvä keli, että käydään kaatamassa kanootteja. Niin sitten me hallitusti yksi kanootti kerrallaan saataan kaataa kanootteja. Oppilaat saa siitä kokeilla, miltä se tuntuu ja mitä sen jälkeen tapahtuu, kun se kanootti on kaatu. Ne on etukäteen mietitty, miten niissä pidetään turvallisuudesta huolta, miten se ohjeistetaan, kuka vastaa, miten se valvotaan. Ja sitten aina kun veteen mennään, niin niitä ohjeistuksia noudatetaan ja toteutetaan. Och varje år så tränar vi med våra elever. Vi går genom isen och hur reagerar min kropp, hur tar jag mig upp? Och det här gör vi under kontrollerade förhållanden. Men för oss är det jätteviktigt och jag tror att det är en bra förståelse för eleverna att isen kan vara farligt om man inte förstår den på rätt sätt.